Eikö se tule ennen palvelusta? En mä muista. Taisi olla. Joo. Nyt se taitaa olla tuolla. Ei tuu varmaan ensimmäisenä mieleen ostaa grilliä. Tässä oli ennen Outletti. Onko ne kaikki mennyt nettiin? Outletti. Missä mahtuu olla? Tuossa oli semmonen kulmameina. Juu. Toki tää on varmaan paras kulma niinku myydä. Ja siksi siinä on kesägrillitarvikkeet. Kesän verran menee menekkiä suurin. Juu. Panasonic. Kellosi laiskoi. Tää on 800 vaan. No tässä on grillitoiminta, jota ehkä vähän parempi. Mut silti 800 vaan niinku teholtas myydä. Niin. Tää voisi olla ihan ok. Mut 200 mikro on aika kallis kyllä, mut sit taas jos se kestää 10 vuotta, niin kyllä mä ennemmin ottaisin 200 mikro. No ei se kestollakaan nyt. No kyllä se harmittaa, että se rikki menee, mutta Juu. sit se, että ruoka on oikeesti lämmintä, kun sä otat sen ulos sieltä. Niin se on kyllä totta. 60 mikroa, sä tiedät, että se ei oo hyvä. Juu. Tästä on joku jenkkityyppinen mieleen. Ja mä muistan, kun mä katsoin Tokmannin arvosteluja, niin siinä oli että jotain niinku 2 tähden arvostelu oli monta 60 mikros. No tuskin ne kovin hyviä arvosteluja. Hei, Niin, missä on mun airfryer? samanlainen kuin mulla. Mulla on toi. Sitä saa monesti 60, normihinta 100 se. Okei, eikä. Täällä on kaikkea fancy tavaraa muuten muuta. Missäköhän se 1000 euro toi puulampua? Kato. Will it blend? That is the question. Oliks tää se niinku halvempi malli vielä? Mietit, tossa on 3 HV teho, eli onko se 3000 wattia vai 3 hevosvoimaa? No, kuinka verran. Juu. SodaStreamiakin on monta erilaista. Mut mä en ostais niinku tehosekonnit enää, koska mä en vaan jaksa sitä putsaamista. Eihän se iso putsaminen. Riippuu mitä sä teet. Toi on muuten helvetin kallis toi Smeggi. Niin kato. Noin kallis leivänpahdi. Joo. Parra, sulla on hyvät leipät. Mun vedenkeittimessä lukee West Germany. Se on vanha. Joo. Ja lukee Lessa Iitti. Juu. Kummelia. TV-telinei. Ei tää ihan hirveesti oo muuttunut tää kauppa. Siinä on vähän turkkilaista. Juu, turkkilaista Brogastera. Aika ohkainen muuten täällä telkkari. Menee vituksas kantaa vähän vaan. Juu. Tää täytyy keskustella. Okei, on näköjään Samsung S24 jo. Okei. Mä oon oikein nappattamana flippiloudissa niinku laittaa. Mä oon kuullut, että se joskus kuluu siitä keskeltä, jos tarpeeksi kauan vetää. Kiva kun se ratkee sit keskellä. Niin. Tässä on oikein puhelin. Onko se toi kätin vai? Joo. Lämpökamera. Juu, siinä on lämpökameran. Hei, kattitaan Ulefoni. Tuossa on toi MagLitti tällä. Niin toi on kätti toi toinen sitten, joo. Siinä kätissäkin oli lämpökamera. Toimiiko lämpökamera? Kyllä se toimii aika hyvin. Ihan hyvin toimii. Joku on ottanut taustakuvaksi lämpökameraa. Ei hitto. Mikä se oli? Tässä oli joku malli, missä oli vielä. Tästä löytyi vielä malli, missä on olisiko kaveri ollut täällä? Miksi täällä haisee popcorni?
No niin, ja tässä on 20 000 milliamperi. On kyllä iso akku. Toi kun tippuis naaman päällä, kun selaa nettiä sängyssä. Nukahtaa. Niin, joo. Niin. Vähän painava luuri, painaa meidän varmaan joku 0,4 kiloa. Joo. Yllättävän painava. Mikä se on? Eiku niin, tämmönen oli kaverilla. Iso tai salama tässä takana ja tässä. Niin joo, onpa muuten juu. Mistä se sai päälle? Mut tossa se onkin, kato. Tossa on half teho. Joo, tää on kyllä on Quarter. myyntitaktiikka. Ja sit on quarter. Kelpaa kyllä. Joo. Ei oo edes kauhean kallis. 300 € vielä kohtuuhinta. No. Oukitelli on näitä Kiinan settejä. Ja tässä on muuten panssilaiset viestilat päällä jo. Joo, se on hyvä kaupan päällinen. Se meni rikki se panssilaiset, pitäis uut tilata. Niin. Vaikea löytää, mutta. Niin joo, kun ne on tietysti puhelinkeskeisiä. Mut joo. Joku tämmönen aukiteli se jo oli. Jopa tämmönen antas. Niin. Mut on tääkin tarpeeksi paksu. Juu. Varmaan hyvä luuri retkeilys. Juu. Mikäs se on? Se on Ulefone kanssa. Taas Ulefone. Näitä Ulefoneja rupes olemaan silloin kun tuli se Eevillä kauppa. Joo. No kato.